niin, tässä vieressäni on Suomen motocross-toivo ja mikä mies ja mikä luokka? Emppu Aro ja piikkiluokka. Mitäs sulla on mennyt tää eka erä? Eka erä meni ihan hyvin, sai ihan ok startin ja sitten siin pääsin parista kaverista ohi ja ei siinä sen kummempaa. Kuudes oli sijoitus, niin taisi olla tietysti kauden paras, mutta mitäs viime kauteen verrattuna? Kuitenkin aika monen hyppäys vai? No oli mulla viime kaudellakin pari ihan, tai aika lähellä tuota kuudetta sijaan, mutta oli toi siis niinku paras toi kuudes. Että. Mites, ootko päässyt talvella treenaamaan hyvin, ei ajua, mutta normaali fysiikkatreeniä? Joo, me oltiin tota Espanjassa kuukausi tosi joulun jälkeen ja sitten, sitten ollaan nyt kuntoon just tehty vähän sen ja semmoista, ei mitään erikoisempaa. No mutta hyvältä näyttää kuitenkin kauden alkuun. Mites, haluat varmaan sanoa yhteistyökumppaneille kiitokset? No, pääsponsori Ykkös MP ja sitten PSE Partsilta tulee hyvä ajokamat tossa ja sitten rengas ja rekka Bridgestonelta tulee hyvät renkaat. Kiitos kaikille. Kiitos ja ei muuta kuin tsemppi seuraavaan erään ja ei muuta kuin sinkki piukkaa. Kiitos.